Tervehdys kaikille. Mun nimi on Jaakko Huhta ja mä oon Energiiltä, vastaan Energiillä myynnistä ja liiketoiminnan kehityksestä ja kerron tänään Flexensin Energy Portal pilotista, mutta oikeastaan ennen sitä niin ajattelin käyttää tilaisuuden hyödyksi ja kertoa vähän Energiistä ylipäätään, että mikä firma me ollaan ja mitä me tehdään. Mennäänpä seuraavalle kalvolle. Energia on ollut tosiaan markkinoilla reilut parikymmentä vuotta. Me ollaan Suomen markkinoilla laajimmin käytössä oleva kokonaisvaltainen energiajohtamis- ja vastuullisuusalusta. Ja meillä on niin kuin suorina asiakkuuksina esimerkiksi Suomen top 100 yrityksistä noin 60. Esimerkkinä vaikka Kesko hyödyntää meidän alustaa kaikissa kiinteistöissään. Ja Kesko on valittu maailman vastuullisimmaksi kaupan alan toimijaksi 7 kertaa peräkkäin. Eli se kertoo ehkä jotain siitä meidän alustan ominaisuuksista. Nyt viimeisen 2 vuoden aikana me ollaan rakennettu sitten yhteistyötä erilaisten kanavakumppanien kanssa, jotka haluaisi palvella omia asiakkaitaan tai sidosryhmiään tämmöisellä white label-versiolla meidän alustasta. Ja Flexens on nyt iloksemme ollut osana sitä porukkaa. Ja tämä on oikeastaan ollut tämän pilotoinnin, Flexensin energiaportaalipilotoinnin toimiajatus, eli kokeilla sitä, että toimiiko tämä meidän alusta tämmöisen niin kuin saari- kautta yhteiskuntatason hiilineutraalisuusstrategian seurantaan ja johtamiseen. Ja siihen tuun sitten lopuksi, että mitä tässä pilotoinnissa ollaan saatu aikaiseksi. Mutta oikeastaan vähän tästä meidän alustasta, mitä me isossa kuvassa pyritään saamaan aikaiseksi. Me halutaan saavuttaa yhdessä meidän asiakkaiden ja kumppanien kanssa kestävä tulevaisuus. Meidän alustan avulla käytetään vähemmän energiaa, tuotetaan vähemmän päästöjä, hallitaan jätteiden osalta paremmin asioita, käytetään vähemmän resurssia näihin asioihin, resurssikäyttöön ylipäätään, jotta pystytään saavuttamaan vastuullinen tulevaisuus. Ja tämä kaikki tapahtuu käytännössä 100-prosenttisesti dataperusteisesti, eli meillä on sitten data, joka todentaa ja todistaa sitä impactia, sitä vaikuttavuutta, mitä meidän alustan avustuksella on sitten saatu aikaiseksi. Jos katsotaan tätä vastuullisuusagendaa ylipäätään, niin monet yritykset ja yhteiskunnatkin on niin kuin eri vaiheissa siitä, että miten missä he ovat niin kuin matkalla tänne hiilineutraaliin tulevaisuuteen, missä me kaikki halutaan niin kuin loppuviimeksi olla. Mutta fakta on myöskin se, että jotkut on vasta heräilemässä tähän asiaan. Ja silloin puhutaan siitä, että pitää ymmärtää, että missä ollaan, mitä resursseja kulutetaan, kuinka paljon niihin käytetään euroja ja mikä se hiilijalanjälki on. Monet lähtee vasta liikkeelle siitä, mutta se mitä mittaat, niin sitä voit johtaa. Ja se on se lähtötilanne. Sitten kun ollaan siinä tilanteessa, että ollaan vähän enemmän tietoisia siitä, että näin on, että tämän verran mun hiilijalanjälki on, niin sitten pitää alkaa reagoimaan, pitää alkaa tekemään asioita. Niin kuin tässä Flexensin pilotissakin on tehty hyvin monentyyppisiä investointeja, hankkeita, aloitteita, prosessimuutoksia ja niin edespäin. Ja näiden seuranta niin kuin on sitten sitä aware-vaihetta, missä ruvetaan heräilemään siihen, että niin kuin nyt pitää tehdä niitä ensimmäisiä ja ensimmäisiä askeleita kohti sitä hiilineutraalia tulevaisuutta. Sitten kun lähdetään oikeasti minimoimaan sitä hiilijalanjälkeä, niin se on kovaa työtä, se vaatii systematiikkaa, pitää asettaa tavoitteita, pitää asettaa erilaisia tehtäviä, ne voi liittyä energiainvestointeihin, ne voi liittyä polttoainevaihdoksiin, tuotantopuolen muutoksiin, kysyntäpuolen muutoksiin, kysyntäjoustoon ja niin edespäin. Iso määrä erityyppisiä toimenpiteitä, mutta pitää olla paikka, missä tätä ylläpidetään, ja meidän alusta on se. Me pystytään tukemaan esimerkiksi ISO 14001 tai ISO 50001 tyyppistä jatkuvan parantamisen toimintatapaa, jossa myöskin nämä kaiken tyyppiset toimenpiteet ja investoinnit pystytään manageroimaan ja hallitsemaan tämän näiden globaalien standardien mukaisesti. Ja sitten tullaan tietysti tänne
tänne näihin edelläkävijöihin, jotka sitten alkaa tuottamaan itse energiaa, tehdään erityyppisiä hyvin uuden innovatiivisia ratkaisuja, mutta silloin pitää myöskin ymmärtää sitä, että mitä kulutan, mitä tuotan, miten tuotan, milloin tuotan ja niin edespäin. Ja näihin tyypillisesti meidän alusta sitten vastaa. Me ollaan myöskin tuotu tänne alustalle jo vuoden verran erittäin älykkäitä ominaisuuksia. Meillä on julkaistu noin vuosi sitten meidän Ines AI, joka tutkii sitä, että miten voitaisiin erilaisissa kiinteistöissä tehdä energiansäästöön niitä tehostavia ja parantavia toimenpiteitä ja ihan ehdottaa konkreettisesti, mitä ne ovat. Mutta sitten kun me mennään sinne vastuullisuusagendalle laajemmin, niin sehän ei riitä, vaan meidän pitää tuoda liikennelogistiikka, meidän pitää tuoda jätteet, meidän pitää tuoda se koko paletti, se koko ympäristö, vastuullisuuden agenda, millä me pidetään huoli siitä, että yritystoiminta, toiminnat kiinteistössä ja koko yhteiskunnan tasolla niin on rakennettu kestävällä tavalla. Ja tämä on oikeastaan niin kuin se kuva vaan, että mitä meidän alustalla noin isossa kuvassa tehdään. Mutta se sitten, jos hypätään tähän niitä pilotointiin, niin tosiaan me uskotaan siihen, että tämmöisessä ekosysteemissä niin kumppaneiden kannattaa erikoistua ja keskittyä siihen ydinosaamiseen. Flexence on tässä luonut hienon kumppanuusverkoston, jossa tämmöistä innovaatiota tapahtuu. Ja erityisesti tämä meidän koko White Label -liiketoimintamalli perustuu siihen, että me uskotaan alustatalouteen ja siihen, että kannattaa hyödyntää olemassa olevia ratkaisuja ja yhdistää niitä, jotta saadaan käytännössä isompaa aikaiseksi. Kaikkea ei kannata tehdä scratchista, koska silloin näiden asioiden tekemisessä kestää aivan liian kauan. Ja sen takia oikeastaan me käynnistettiin keskustelut jo Flexensikaatossa ensimmäistä keskustelua 2019 loppupuolella, ja sitten niin tässä viime vuoden aikana on nyt pilotoitu tätä portaaliratkaisua. Ja mitä tämä Flexensi energiaportaali on, niin se on käytännössä paikka, jossa nyt tämän niin kuin Ahvenanmaan saaren tätä energiabalanssia pystytään träkkäämään ja seuraamaan. Se voi olla hyvinkin korkean resoluution seurantaa tai osa datasta voi tulla sinne manuaalisesti, koska kaikkea tätä relevanttia vastuullisuusagendaan liittyvää dataa ei vielä mittaroida. Mutta järjestelmässä on mahdollisuudet sekä automaattisesti ylläpitää sitä dataa, tai sitten sitä voidaan ylläpitää myöskin manuaalisesti, vaikkapa nyt jätteiden tai liikennepolttonesteiden osalta. Se on tietysti hyvin tietoturvallinen tapa niin se on pilvipohjainen ratkaisu, ja tietoturva on meille äärimmäisen tärkeää. Mutta oikeastaan se, mitä se mahdollistaa, niin on tämä hallinta, tämä energian hallinta ja tämän koko vastuullisuusagendan hallinnan. Ja myöskin se, että ei vaan niin, että siellä on sitä dataa, että miten tapahtui, vaan myöskin sitä dataa, että mitä halutaan tapahtua, mitä meidän pitää tehdä, jotta voidaan päästä sille trackille, missä on vaan. Eli nyt sinne voidaan tuoda myöskin niitä tulevaisuuden toimenpiteitä, ja sitten voidaan yrittää vastata kysymykseen, teemmekö me tarpeeksi, olemmeko me tekemässä tarpeeksi asioita, jotta se hiilineutraali yhteiskunta tai hiilineutraali saari tapahtuu. Ja tämä on se portaalin toimiajatus ja miten se on rakennettu. Tässä näkyy pari ihan screencappia tuosta portaalista. Se on siis meidän White Label-ratkaisu, joka on brändätty Flexensin ulkoasun mukaisesti, mutta ehkä se, mikä näkyy tässä oikealla, on nyt sitten Ahvenanmaan maakuntahallituksen nettisivuilta snippi, johon käytännössä tämä portaali nytten työntää sitä dataa. Eli meillähän on sitten mahdollisuus myöskin jakaa tätä dataa periaatteessa mihin tahansa suuntaan sitten halutaan. Eli meidän toimiajatus perustuu niin kuin täysin avoimiin rajapintoihin, tietysti tietoturvallisesti, jotta pystytään sitten myöskin tätä hiilineutraalisuusagendaa avoimesti kommunikoimaan erilaisille sidosryhmille ja näyttämään, että missä me ollaan menossa näiden hankkeiden ja erityisesti niiden impaktien kanssa. Tässä lyhyesti mun puheenvuoro siitä, miten energiaa käytetään Flexensin Energy-portaalina. Kiitos, Jaakko. Mä voisin kysyä sulta semmoisia kysymyksiä, että ketä pääsee katsomaan näitä tietoja? Onko tämä niin kuin kaikille avoin vai onko se jotain niin kuin tietyn joukon käytössä oleva työkalu?
Joo, hyvä kysymys. Tässä kohtaa se on itse asiassa Flexensin käsissä, eli Flexens pystyy ylläpitämään niitä, kenelle on pääsy nyt tässä pilotissa, niin siellä on tietysti Flexensin henkilökuntaa, myöskin Ahvenanmaan maakuntahallituksen henkilökuntaa. Periaatteessa siinä ei ole mitään rajoituksia, kelle niitä käyttöoikeuksia halutaan myöntää, mutta sitten niin kuin kerroin, niin nythän tätä jaellaan ihan julkisessa internetissä olevalle sivustolle. Tämä oikeassa alakulmassa oleva graafi niin kuin on ihan ne internetissä olevaa dataa. Et se, että ketkä pääsee itse portaaliin esimerkiksi syöttämään niitä tarvittavia datoja ja manageroimaan sitä, ja sitten kenelle kaikille visualisoidaan tätä tietoa, niin ne on vielä päätettävissä erikseen, että mitä kaikkea halutaan julkaista. Että kaikki on mahdollista, kaikki data on saatavilla meidän apien kautta, jos näin halutaan. Kiitos. Sitten voisi kysyä vielä sitä, että niin kuin kuinka paljon tuosta tiedosta, mitä tuossa nyt kerätään, niin saadaan ihan automaattisesti joidenkin rajapintojen kautta. No, en osaa sanoa nyt ihan tarkkaa prosenttimäärää, mutta osa. Eli tyypillisesti esimerkiksi tämmöiset sähkömarkkinathan on näin isossa kuvassa niin kuin tyypillisesti parhaiten hanskassa. Siellä niin kuin on automaattiset tiedonsiirtotavat ja muut. Sitten kun mennään lämpöpuolelle, niin tyypillisesti siellä on jo huonompia kyvykkyyksiä, ei ole lakisääteisiä velvoitteita sitä dataa toimittaa ja näin edespäin. Sitten kun mennään jätteisiin, liikennepolttonestekäyttöön ja muihin, niin vaikeustaso nousee koko ajan. Tämä on ehkä se niin kuin iso kuva tästä datan toimituksesta, mutta onneksi IoT-maailma on menossa ja data tulee paremmin saataville ja meiltä löytyy kaikki pelit ja pensselit siihen, että jos se data on vaan jossain olemassa automaattisesti saatavana, niin meillä on valmis rajapinta ottaa sitä vastaan. Sitten vielä yksi kysymys, joka menee eteenpäin, niin on se, että kuinka laajasti tuossa nyt, kun sä kerroit, että mitä kaikkea eri tietoa tässä voidaan hakea tai niin kuin yhdistää, niin kuinka laajasti tähän kerätään nyt tai kerätään tai syötetään sitä tietoa? No tämän pilotin osalta niin siellä on joitakin kymmeniä niin kuin tämmöisiä saaritason, yhteiskuntatason mittareita. Puhutaan sähkön, lämmön, jätteiden, liikennepolttonesteiden käytöstä ja niin edespäin. Mutta sitten kun me mennään tähän energia-alustaan ylipäätään, niin siellähän on ominaisuuksia valtava määrä erityisesti kiinteistötason datan tuonnista. Et jos miettii energiaa, mitä meillä tällä hetkellä on, niin meillä on yli 20 000 kiinteistöä, joissa on paljon niin kuin sähkön, lämmön, veden ja sitten siellä on kymmeniä tuhansia alamittauksia. Esimerkiksi meillä on vaikkapa kaupan alan toimijoita, joissa yhdessä kaupassa on vaikka 500 alamittausta. Eli se on hyvin niin kuin se voi mennä täältä yhteiskuntatasolta sitten ihan tänne yksittäisen kiinteistön alamittaustasoon asti. Et kaikki on mahdollista, mutta riippuen käyttötarkoituksesta, onko se relevanttia vai ei.